Onko sulla hyvä näkö? Onko mulla hyvä näkö? En tiedä, mutta tänään me selvitetään se, eli tehdään tämmönen simppeli näkötesti, eli tässä on eri vaiheita, eri vaikeustasoja. Eli aloitetaan tosi helposti täältä niinku alhaalta ja pikkuhiljaa mennään koko ajan niinku vaikeampaa ja vaikeampaa. Katsotaan, kuinka pitkälle niinku päästään. Ja ennen sitä oikeita testiä vielä yksi pieni testi, eli yksi kysymys vaan. Kuinka monta sormea mulla on nyt pystyssä? Vastasitko sä yksi? Jos vastasit, se on väärin. Mulla oli oikeasti 6 kappaletta. Onpa tosi hauskaa. Ei mitään, mennään itse testiin. Ja arvaa mitä, jos jätät tähän videon tykkäykseen, ei, se ei paranna sun näköä valitettavasti, mutta sillä saa mulle hyvä mieli, että tykkää, jos tykkäät, niin tilaa kanava, jos oot vielä uusi täällä nyt itse testin pariin. Elikkä, kuten näette, tässä on 4 eri tasoa, eli eka on helppo, toinen on normaali, 3 on vaikea, 4 on niinku tosi vaikea. Mitä pidemmälle sä pääsit, sen parempi totta kai. Ja pistä toinen alas lopuksi, kuinka pitkälle sä pääsit, että niinku mihin tason sä jäit. Mä itse tavoittelen vähintäänkin tasoa 3, eli vaikea. Nimittäin ainakin kaikissa testeissä mun näkö on ollut ihan fine niinku silleen, että en ole koskaan käyttänyt silmälasia ja mä oon 21-vuotias kuitenkin. Ja mun kaikilla muilla perheenjäsenillä, eli pikkuveljellä ja vanhemmilla sekä jopa kissalla. Meidän kissallakin on silmälasit, mutta mulla ei ole. Että mä oon ainoa meistä, jolla ei ole silmälaseja, että mulla on niinku silmässä ehkä tavallaan paras näkö tällä hetkellä. Niin katsotaan, kuinka pitkälle mä pääsen tässä näin. Okei, eli vaan 8% ihmisistä pääsee niin kuin tason 4 läpi. Mä en tiedä, mihin tää perustuu, onko tää mitään faktatietoa, mutta näin tässä väitetään kuitenkin. Eli jos sä pääset niin kuin nämä kaikki tasot läpi, niin onnittelut, sä kuulut 8% ihmisistä, joilla on varsin hyvä näkö kaiketi. Eli tosissaan joka tasolla on niinku sama kysymys periaatteessa, ja sun niinku pitää vaan valita niinku se yksi noista numeroista, joka on eri värinen kuin ne muuta. Eli tässä tapauksessa toi 4, se on tommonen tummempi väri, joten hyvin simppeli idea siis. Elikkä tuskin mun tarvitsee selittää enempää tätä, mutta mennään kuitenkin eteenpäin. Eli tosissaan jos sä feilaat kerrankin, niin se on sit sun niinku osalta ohi, elikkä se loppu siihen sun osalta se testi. Elikkä yksi feili, niin se on siinä. Done. Koko taso tavallaan feilas sitten samalla. Ja valmista tai ei, niin nyt lähtee taso 1. Ja jos te veikkaatte munkaan tässä samalla, niin muistakaa, että niin kun pitäkää omat veikkaukset tavallaan niin kun erikseen. Et kun mä sanon niin kun tietyn numeron tossa, että niin mikä muista erottuu joukosta, niin älkää luottako mun tavallaan tietoon tai veikkauksiin, vaan niin luottakaa omiin silmiin ennemmin kuin mitä mun veikkauksiin. Lähdetään tsiikaa, että miten tässä käy. Elikkä taso 1. Let's go. Mä veikkaan, että se on toi 1, joka numero 1, joka on eri värinen kuin noi muut. Katsotaan, pääsenkö meitä sitä läpi. Ja se on 1. Huikeeta. Todella vaikeeta. Kyllä, ja täältä sitten on numero 4. 4 on pikkusen enemmän tummanvihreä kuin mitä noi muut. No, tää taso on easy, että jos tän nyt feilaa, niin tuskinpa on mikään älyttömän hyvä näkö. Sitten. Ei millään pahalla tietystikään, mutta täältä sitten numero 7. Okei, tässähän tää menee. Mitäs tässä löpistä samaan aikaan? Pitäisikö mun laulaa samaan? Ehkä se ei ole hyvä idea. Keskitytään vaan tähän visaan. Mä en ehkä rupea kuitenkaan laulaa, mutta numero 7 tosiaan oli oikein, eli montako tästä tulee per taso? Nyt on numero 3. Se on pikkusen, tai noin muut on tällaisia vaaleanharmaita ja tämä on sitten tommonen tummemman, tai onko keskiharmaa oikea väri, en mä tiedä. Joka tapauksessa siis numero 3, ja se on aivan oikein. Ja taso 1 oli siinä. Eli niin kuin näette, käytännössä kaikki pääsee ton tason läpi. Et jos sä failsit tossa ja yritit oikeesti, niin mulla ei ole sulle hyviä uutisia valitettavasti. Mutta jos sä pääsit ton tason läpi, niin onnittelut, pääsit tason 2. Ja taso 2 lähtee sitten tästä seuraavaksi. Ja taso 2 lähteekin sitten tästä näin. Nyt on sitten taso normaali. Eli ensimmäinen numero 7. Tuossa on selkeästi vähemmän kuitenkin värieroa kuin mitä aikaisemmin, että no kyllä tosta vielä selkeästi huomaa, mutta siis kuitenkin. Numero 7, ja se on aivan oikein, whoopididubididuu, ainakin eka tasosta 2 meni meikäläisellä oikein. Täältä sitten numero 10 on pikkusen enemmän vaalean vihreä, ainakin mun mielestä siis. Luottakaa edelleenkin omiin silmiin ja veikatkaa omat veikkauksenne. Jos olette mukaan eri mieltä, te voitte sitä oikeassa, että mä voin olla väärässä, mä en tätä koskaan tehnyt tietenkään. Mikä pointti olisi eka tehdä tää ja kuvata sitten. Sitten on numero 2. Tätä muuten ei välttämättä kaikki edes näe silleen. Tai no, ehkä mä näen väärin. Mä veikkaan kuitenkin, että se on numero 2 joka tapauksessa. Eli taso 2 ja numero 2. Ja se on aivan oikein. Ja sit tulee vielä vissiin 1, jos tulee taas 4. Eli täältä sitten edelleenkin numero 2. Taso 2, numero 2 on meikäläisen valinta toista kertaa putkeen. Meneekö se oikein? Ja kyllä! Fiilis on kuin lottovoittajalla. Oliko siinä taso 2 vai vieläkö? Vielä tulee, okei. Täältä sitten numero 10. 10 on kaiketi se oikea vastaus. Ei ole muuten hirveästi värieroa kyllä kieltämättä, mutta oikein se menee kuitenkin. Sitkö taso 3 tulee? Kyllä, taso 2 on loppu.
Jos sä pääsit tänne, niin kuin tuossa sanotaan, niin pistä tykkäys. Hei, tykkäyksien kerrasta snipuksin kanssa, näinhän se homma toimii. In that case, you have a healthy average eyesight, just like... Eli joo, sulla on ihan normi terveet silmät, jos sä pääsit tason 2 läpi, mutta jos sulla on lasit käytössä ja pääsit sitten tason 2, sit mä en tiedä, onko se sama juttu, ei välttämättä, mutta mulla ei ole laseja, pääsin tason 2 läpi. Ja 55% kaikista vissiin pääsee, että on tason 2 läpi, eli silti edelleenkin, ei mitenkään kovin harvasta, tason 3, nyt on sitten vaikea. Päästäänkö me tästä läpi? Katsotaan, tehdään tää yhdessä, eli ensimmäinen. Numero 9 on meikäläisen veikkaus. Muut on tollasia tumman sininen, kun toi väri olisi tommonen tosi tumman sininen, mutta toi on sit vähän vaaleampi. Ja numero 9 on aivan oikein. Wow, kyllä. Easy peasy. Ja edelleenkin numero 9 on toista kertaa meikäläisen valinta ainakin. Mikä on sun valinta? Onko se kenties 2 vai 3 vai 4 vai mikä? Mulla on kuitenkin 9 ja 9 gängi on se voittajagängi tälläkin kertaa. Näin, eipä tää... venatkaas. Numero 6. Joo, piti hetken aikaa tsiikata, että mikä noista olisi erilainen. Ja voin olla väärässäkin edelleenkin, mutta veka kuitenkin 6 ja se on aivan täysin oikein. 3/3, tasosta 3 läpi toistaiseksi. Sitten numero 3. Pitihän se tulla. Taso 3, numero 3 on ainakin mun mielestä vähän erivärinen kuin mitä noi muut. Ja se meni oikein. Vieläkö tulee lisää? Vieläkö tulee lisää? Kyllä vain. Täältä numero 2 on sitten meikäläisen valinta. Tässä on aika paljon sille aikaa. Viimeksi kun mä tein tällaisen testin, se on se logotesti, te ränttäsitte mulle, että niinku, siinä on se tietty aika, että tee sen niinku, puitteissa. No nyt me tehdään ton oikein ajan puitteissa myöskin, että mä en niinku, venaa tai niinku, pistä paussia kesken. Okei, mä pistin nyt paussia, mä sanoin ennen kuitenkin mun valinnan joka tapauksessa. Eli numero 2 on oikein. Ja kyllä, se oli siinä. Taso 3 läpäistyy, eli me päästään tasoon 4, joka on todella vaikea. Jos mä pääsen tän läpi, ja jos te pääsette, te kuulette 8% ihmisistä, jotka, joilla on kaiketin hyvä näkö tai jotain vastaavaa, en mä tiedä. Mut kuitenkin siis, kuulut ainakin vähemmistöön jo nyt. Eli jo, 30% pääsi tähän pisteeseen, eli tai niinku tason 4 asti, ja sit siinä ilmeisesti 6, tai pääsi läpi, mutta kuitenkin 30% pääsi tason 3 läpi ainakin näiden tilastojen mukaan. Mä en tiedä, mihin nämä tilastot perustuu, mutta joka tapauksessa johonkin ilmeisesti perustuu kaiketi. Eli vähän alle kolmasosa pääsi läpi tähän asti. Ja sitten lähtee se viimeinen, taso 4. Todella vaikea. Katsotaan, miten käy. Okei, mä oon valmis. Numero 4 on meikäläisen valinta. Varsinkin tässä, luottakaa omiin silmiin, älkää luottako muhun, mutta numero 4 on kuitenkin oikein. Taso 4, numero 4. Ainakin eka meni oikein, sitten toinen, 6. Onko se 6? Mä veikkaan 6. Mä en ole nyt 100% varma. Meni se ei ku 7. Ei, mä feilasin. Ei. Mä feilasin. En päässyt tasoa. Mennään tää loppuun asti. Mä koitan silti sanoa. Mä feilasin. Mä en päässyt tasoa 4 läpi kuitenkaan. Täältä 9. Nyt en mä näe enää tarpeeksi. Se oli 10. Okei. Helppo se on tolleen nähdä nyt. Okei, sitten. Joo, tää taso on mulle liian vaikea. En mä tiedä. Numero 7 vaikkapa. Nyt meni vähän onko se 7? Ei, 3. Joo, mä en pääse tätä tasoa läpi enää. Jos te pääsette, niin onnittelut. Mulla ei riitä enää tänne. Täältä... mä en tiedä yhtään. 9. Veikkaus. 9. Katsotaan, meneekö oikein. Ei, 8. Mä pääsin ekan tason 4 läpi, mut... Mä näen sen eron vasta nyt, kun on nyt enää tolleen. Eli joo, te, jotka pääsitte tason 4 läpi, niin nostan hattua. Mulla ei ollut mitään jakoa. Mä sain sen ekan tason 4 oikein, mutta sit loppuun asti ei riittänyt. Et mä tein tän tosissaan ja yritin ja 3 ekaa tasoa oli tosi helppoja. Niin ei mitään vaikeuksia, ei edes mitään epäröintiä, että niin missä on joku eri väri. Mutta sit taso 4, en enää, ei riittänyt. Et mulla on niin silleen...
ihan hyvä näkö, mä näen fine niin kuin ilman laseja, mutta taso 4 tällaisiin tavallaan superihmisien joukkoon mulle ei niin kuin riittänyt näön puolesta kuitenkaan, mutta hei, pistä kommentilla, mihin tason sä pääsit. Pääsitkö taso 4 läpi vai jäitkö taso 4, niin kuin sä pääsit taso 3 läpi, mutta jäit 4 vai mikä on homman nimi? Mä veikkaan, aika yleisesti porukka niin kuin jäi 3 tai 4 tasoon. Mutta hei, tää näkötesti oli tässä, että jos sä pidit tästä, droppaa ihmeessä tykkäys, tilaa kanava, jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi video on, se on moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoes. So when you see my name, just know I ain't some fucking average Joe.